viimeisessä huoneessa 4 on sitten tämmöinen uusi potilas, Tyyne Kettunen. Hänellä on ollut noin 2 viikkoa sitten ohimenevä puhehäiriö ja lähetteen mukaan oire oli kestänyt noin 1,5 tuntia, jonka aikana sanat oli ollut sekaisin ja lauseen muodostaminen ei oikein onnistunut. No mitenkä potilas tällä hetkellä voi? No hän on neurologisesti oireeton nytten. Puhetta todella tulee hyvin ja selkeästi. Mutta en ihan saanut selville, minkä takia lähtenyt oireen alettua päivystykseen jo silloin 2 viikkoa sitten. Tänä aamuna on näköjään kuvattu pään TT ja kaulasuonet. Näissä ei näyttäisi olevan mitään poikkeavaa, mutta... Tässä telemetriassa on tämmöinen eteisvärinältä näyttävä jakso. No niin, kyllähän tämä eteisvärinä selvästi on ja tuo oire kuulostaisi diakohtaukselta, että eiköhän tässä sydänperäinen embolia ole kyseessä. Miltä sen verenpaineet näyttää? Verenpaine on ihan normaali, mutta kolesterolit on vähän korkeat. LDL on 3. Muuten kaikki kunnossa. No niin, eli statiinilääkitys sitten tarvitaan myöskin tähän. Mutta että antikoagulaatiohoidohan hän tarvitsee ja eiköhän me DOAC aloiteta sitten. Mutta katsotaan nyt ensin se kardiologin konsultaatio, ettei siellä rakenteellista sydänvikaa ole taustalla. Ja se onnistuu varmaan tänään ja ravinnotta ei tarvitse olla. Todennäköisesti Tyyne voisi tänään jopa kotiutua sitten. Että laitetaan Valtteri kotiutusmääräyskin sinne. Ja farmaseutin ohjauksen tarvii sitten AK-hoidosta, kunhan selviää mikä lääke aloitetaan. Ja B-lausunto pitää tehdä tuota DOACin korvattavuutta varten. Ja nyt ei tiedetä, että onko hänellä ajokorttia, mutta selvitetään se tuossa kierrolla, että jos on ajokortti, niin kuukauden ajokielto sitten laitetaan. Ja jatkokontrollit terveyskeskukseen, että kuukauden kuluttua voisi katsoa tuo PVK ja alat ja kreaa. Ja sitten jatkossa muutenkin kontrollit siellä terveyskeskuksessa. No niin, eiköhän mä lähetä kierrolle. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Olen neurologi Jaana Autere. Hyvää huomenta. Tyyne Kettunen. Kuka se sinä oot? Minä olen erikoistuva lääkäri Valtteri Julkunen. Hyvää huomenta, Valtteri. Olen Tyyne Kettunen. Hauska tavata. Kuin myös. No niin, Tyyne, me käytiin tuossa Valtteri ja sairaanhoitajan kanssa äsken läpi tätä sinun asiaa. Ja sinä olet tullut nyt tänä aamuna sairaalaan kiireellisellä lähetteellä, kun sinulla oli 2 viikkoa sitten ollut semmoinen puhehäiriökohtaus. Voisitko kertoa vähän tarkemmin, minkälainen se oli? No, siinä oli semmoinen tilanne, että minä olin soittamassa sinne Kelan chattiin, että miten sitä haetaan sitä osittain sen vanhuuden perusteella varhennetun varhaiseläkkeen tukiosan tarkistamislisä. Ja minä en saanut sitten sanottua jotenkin siinä puhelimessa sitä, että en saanut sitä asiaa toimitettua. Toimitin kyllä muita, mutta en sitä asiaa justiinsa. Ja sitten minä vähän niin kuin unohinkin sen ja keitin kahvit ja sitten unohinkin ne kahvit, kun muistin, että marketilla oli kahvitarjoilu ja menin sitten sinne. Ja sitten se olikin kyllä sitten ihan toisella kerralla paljon myöhemmin kuin siellä terveyskeskuksen kahviossa, kun olin kahvilla, niin tuli erään tutun lääkärin kanssa puhe tästä ja hän sanoi sitten, että nyt olisi ihan tärkeää vähän tällä tavalla tarkemmin. Niin, kyllä se on. Sinä et heti huolestunut tuosta tilanteesta, mutta tosissaan niin hyvä, että nyt olet tullut tänne sairaalaan, että tuo on tosiaan niin hyvin vakava oire ja me epäillään nyt, että sulla olisi ollut semmoinen ohimenevä aivoverenkiertohäiriö. Ja tänään niin aamuna, kun sulla oli tuo sydänfilmirekisteröinti, tämmöinen telemetria, niin sieltä löytyi semmoinen eteisvärinä kohtaus, semmoinen rytmihäiriö. Ja sillä voi olla tekemistä tämän puhehäiriön kanssa, että se eteisvärinä on sillä tavalla salakavalla, että siinä voi tuonne sydämen eteiskorvakkeeseen voi muodostua semmoista verihyytymää ja se voi sieltä lähteä aivoverenkiertoon ja siellä voi tulla aivovaltimotukos ja siitä voi aiheutua sitten puhekyvyn menetys tai halvaantuminen. Ja nyt on tärkeää, että me suunnitellaan sulle hyvää hoitoa, ettei näin tapahtuisi. Tutkitaan vielä vähän. Oliko näin, että se ei ole uusinut se puhehäiriö enää? Ei ole tuntunut mitään. Hyvin on puheluistunut. Hyvä.
Eikä muitakaan oireita ole ilmeisesti ollut. En ole huomannut minkäänlaista. No niin, testataan pari juttua. Aha. Tässä on tämmöisiä sanoja ja kuvia. Voisitko lukea näitä sanoja ja nimetä nämä kuvat kanssa täältä? Hän tietää sen hanska, sama juttu kaktus, tulin töissä kotiin avain, olohuoneessa sohvan luona sulka, he kuulivat hänen puheensa radiossa eilen illalla, riippumatto ja nojatuoli. No mutta sehän sujuu erinomaisesti, että nyt ei ole kyllä ainakaan Tyynellä enää mitään puhehäiriöstä tietoakaan. Katsotaanko vähän vielä käsien toimintaa. Nostatko vaikka ne ylös tällä tavalla ja pyörittelen näin. Vähän kuin leiposit jotain. Oikein hienosti. Ja puristatteko minua käsistä vielä noista sormista? Kestätkö pientä kipua? No vaikka vähän suurempaakin. Anna mennä. Hyvää voimaa on. Oikein hyvältä näyttää. No nyt näyttää siltä, että oireet on kyllä onneksi ohittunut. Ei ole mitään hätää tässä, mutta sinä kuule Tyyne, tarvitset sitten tämmöisen pysyvän verenohennuslääkkeen. Semmoinen on nyt tärkeää aloittaa, ettei sieltä tulisi uutta tukosta sitten. Kyllä. Ja minä olen pyytänyt kardiologi Riho Luiten vielä tutkimaan teidän sydämen, kun tämmöinen rytmihäiriö on ollut. Yksi asia tähän vielä liittyisi. No. No, laki määrää ajokieltoa 1 kuukauden tämmöisen kohtauksen jälkeen. Koskeeko se myös potkurilla ajamista? Lihasvoimilla, jos toimii potkuri, niin saa ajaa. Hyvä mutta tieto. Ei hevosvoimilla. Hyvää tietoa. Kiitos. Hyvää jatkoa. Kiitoksia. Hyvää jatkoa. Ai niin, se selfie!